Koripallo. Woo! Pelaako joku muu? Mä oon pelannut 21 vuotta ja silleen ei tee yhtään mitään. Oikeesti, jos meet jossain baaritiskillä kertomaan omista harrastuksista naisille, ei mitään, naisten silleen, niin, sitten. Ihan sama. Ei lähde menee oikeesti. My poker face, my poker face. My poker face, my poker face. Hear me now, tikka, my poker face. Hei, oikeesti. Oot sä siinä vielä, koska mä näen sut. Mut onks täällä yhtään lätkäpelaajaa? Brandon, älä viitti oikeesti. Sitä joo, ei oo. Mut oikeesti lätkäpelaajat, no ihan eri, siellä on muutama. Joku mies viittas puolittain, viittasit puolit. Mit, ai sä pelaat lätkää? Kato, kun mä skriinnaan takaperin. Lämäri tulee! Mä lopetan. Eihän sulla ole vielä luistimet jäljessä. Nimenomaan. Mut lätkäpelat on hienoa. Tien tulee heti siihen baaritiselle. Kaikki naiset menee ihan se, joo te tykkäätte lätkäpelaa. Lätkäpelat tulee takatukalla siihen. Nuuska huulessa. Pitkä päätyy pitkä. Naiset silleen, aaaah! Ihanat viikset!